Yeah. Where's this voice? Yeah, you I don't use this, I use the video. can use mine. You can use mine. Okay. Moi. Joo, mikä tää nimi on? Amalia. Joo. Okay. What was the question? I don't know, bro. Okay. Minkälainen nationality? Mie. Ai mikä on hyvä. Nationality, yeah, what kind of nationality? Minkä? Prefer. No ei sillä periaatteessa ole väliä, mutta joo, ei oo väliä. Okay. Joo, ei oo mitään väliä. Ei oo mitään väliä. Come on. Oh, nationality, ihan missä vaan. Joo. Toi on hyvä. Onko se lisäkysymys? Nää pitäis olla edes yksi. Mikä on niinku kuuminta? Okei, mikä on valinta? Ai mikä? Mikä on niinku parhain? Joo. 1 tai 2? Suomi. No varmaan joku Kreikka. That's it. Do you girls? Do you want to shut up? Like Instagram, Snapchat, Amalia nimeä. Okay. Kärjää. Yes, moi. Mikä sun nimi on? Okei. Tässä on yksi kysymys. Tämä kysymys on, mikä nationality on paras ei-näköinen? Se sun mielestä. En tiedä Ei kuulu mitään. Ei kuulu. Pitää vaan laittaa niissä ääniä. Okei, mikä laji nationality on paras äijä? Siis näköinen. Mitä se on? Okei, mä voin antaa sulle helppo kysymys. Mikä on 8 kertaa 5? Kahdeksan kertaa 5. Se on ihan helppo matikka. Okei. Joo, tää on tässä. Kiitos sun aikaa. Joo, mikä tää nimet? Sana. Kiva. Oot tässä yhdessä? Kyllä. Joo. Joo. Monta vuotta te ootte? 4. Kyllä. Okei, me tehdään taas löytyy. Ja voi swipeaa teidän puheliin ja tsekkaa, anna sun puhelin siellä. Ja joo, me voi tsekkaa, löytyy check. You know, jos te olette oikeasti loyal to each other. That's it. Aletaan taas pimistä. Ja täällä ei mitään. Ei oo mitään. Ei mitään. Se on loyal. Jaa, kyllä. Ai bro, sä oot niin Näytä- quick. ei, Oot sä näytä- tsekkannut message? Check message. Sophie. Message. Tää on minä kanava. Instagram sekä Tää on mun ystäväli, tääkö mun ystäväli? Ai avaa se. Tää on mun ystäväli. Okay. Nää on mun ystäväli. Okei? Joo. Tääkö mun ystäväli? Ei kaikki fine. Okei, että täällä on. Täällä on jotain Instagram, Ei Snapchat, Whatsappi. Sä voit tsekata viestiä, Whatsappi myös, Instagram. Tää on ite Ja minä. Eikö se ole jotain epäilyttävää? Ei, nää on kaikki sen kavereita Oot sä ja vaimo? sen velejä. Toi on äijä, ei koskaan voi tietää. Katsotaan viestiä. Ei täälläkään oo mitään. Täällä on. Joo. Ei täällä oikeesti oo mitään. Eli te olette loyal to each other. Kyllä. Eli onko tää eka kerta te swippat ja puhelin? Ei. Te tehdään tää niinku aina. aina. Okei. Eli te tiedän niinku toisesta hyvää ja Joo. hyvää. Me asutaan yhdessä. Okei, se on hyvä oikeesti. Loyal to change pass, you know? My guys. Hyvä pari, yes. Moi. Joo, mikä sun nimi on?
Minni. Mini, okei. Mä oon Muke, me tehdään tää kysymysvideo. I'm gonna ask, mä kysytään niinku, mikä nationality ketä sä niinku seuraat tai niinku tykkäis? Mikä nationality on paras äijän näköinen? Mitä sä niinku? Ei mulla oikein oo mitään semmoista Joo. lempparia. Ei oo, eli sulla on vaan ihan mitä vaan. Joo. Ei niinku, no preference, niinku ihan kaikki äijä, joka tulee niinku, jos sä tykkää vain niitä, se on siinä. No siis mä ite koen, että kunhan on kiva hymy ja kivat ruskeat silmät, niin se riittää mulle. Ok, tää on aika hyvä kyllä. That's good. Että jos se miehet, ketä niinku sä tykkää, ei oo esim. Työ, sulla on työ, mene vielä sen kanssa tai niinku. Joo. Ok, se on hyvä, että te voi niinku workaa yhdessä ja löytää jotain yhdessä, mitä toimitte ja myös. Okei, se on hyvä. Kiitos paljon sun Kiitos. vastaus. Yes, kiitos. Hei, Hei, mikä sun nimi on? Lumi. Okei, mä oon Mukendi. Mulla on tää yksi kysymys nopea. Joo, minkälainen nationality sun mielestä on paras äijä näköinen? Mitä se on? Varmaan suomalainen. Suomalainen, okei. Miksi suomalainen? Mä oon itekin suomalainen. Joo, Niin, varmaan sen takia. Top 3 eli eks muut maat, esim. Eurooppalainen maa, missä sä oot vaan niinku kiinnostaa? Ne ei myös paitsi suomalainen. Mikä maa myös se voi olla, että No, Suomi, Ruotsi, Norja. Norja, Suomi, Norja ja Ruotsi. Se on se. Ok. Eli jos sä oot esim. Maa on afrikkalainen, mutta mä asun Suomessa. Eli se on no, jos mä niinku tuolla puhuu sunkaan, että mä halus niinku olla sunkaan niinku semmonen kysymys. Eli se on no, vaan suomalainen vai? No, ei voi niinku ikin sanoa niinku ei mihinkään. Et kyllä se riippuu tosi paljon myös persoonallisuudesta, että niinku, Joo. et kenen kanssa mä seurustelisin. Joo, se on hyvä. Eli kaikki, joka asuu Suomessa, se on ihan ok. Sun pitää vain niinku tutustua ne ihmiset ja tiedä niiden Niin, ehkä myöskin se on enemmän siitä, että kun on kuitenkin suomalaisessa kulttuurissa kasvanut, niin myös siinä on niinku sekin, että Okei. kyllä mä haluan sellaisen ihmisen, joka on niinku kasvanut myös samanlaisessa kulttuurissa. Okei. Esimerkki, jos se jaba, joka tulee puhua sun kanssa, asuu Suomessa, mutta se ei osaa suomen kieli, menekö sen kanssa yhdessä tai saa halus vaan jabat, joka osaa puhua suomen kieli, joka on niinku suomalainen kansalaisuus. Onks? No, oon puhunutkin niinku ihmisten kanssa, ketkä ei ole silleen puhunut niinku suomea. Joo. Oon käynyt dateilla, jotka on puhunut vaan englantia. Joo. Mut kyllä mä huomasin, että kyllä mä varmaan haluan, että mun kumppani puhuu suomea. Puhut suomen kieli, joo, joka on hyvä asia. Kun sä asut Suomessa, aina on tärkeää, se osaa puhua suomea. Se helpottaa saada työ ja kaikkea. Mut joo, kiitos. Mikä sun nimi oli? Lumi, yes, kiitos paljon. Yes, terve. Moi. Joo, mikä sun nimi? Tiina. Okei, mä kysyn yksi kysymys nopea. Ja mikä maa nationality äijässä on niinku sun taipi, mitä sä niinku tykkää? Mikälainen nationality se on niinku paras sun mielestä? 3. Ai 3. Joo, 3 maa nationality. Se on, mun mielestä se ei ole niinku kiinni niinkään mistään maasta, Joo. vaan siitä minkälainen persoona se on. Jos on kiltti, Joo. luotettava, uskollinen, turvallinen, Joo. niin sit kai sillä ei ole väliä mikä maa. Ok, mutta personality esimerkiksi sun pitää tunne se ihmiset Niin. ennen se, että voi. Ehkä on helpompi totta kai, jos se olisi niinku sama kulttuuri kuin itsellä, koska Joo. se helpottaa aina parisuhdetta, jos on sama kulttuuri ja tausta. Joo. Niin Eli ehkä sitten, suomalainen. ehkä Suomi tai Ruotsi on asunut Suomessa ja Ruotsissa. Joo. Mutta en mä kolmatta voisi. Ai, pitää sanoa vielä yksi. Vielä yksi, niin. Vaikka Italia. Italia, okei. Toinen 1, 4.
4. Joo, mä haluaisin Oh my gosh, liian vaikeeta, en mä tiedä. Että okei, onko sulle niinku täppi vaan niinku white guys tai ihan mitä Ihan mikä tahansa. Kunhan Okei. on Se voi olla turvallinen, afrikkalainen. joo, turvallinen, luotettava, uskollinen, kiltti. Okei, eli Jep, vaikka annetaan. asialainen. Joo, voisi olla. joo. Okei, se Joo. on oikeesti hyvä. Tää oli vain kysymys, mitä mä Se on se haluaisin. sisäinen persoona. Joo. Niin. Kiitos paljon sun Kiitos. aikaa. Yes, moi. Moikka, Okei, mikä sun nimi on? Nelli. Okei, mä oon Mukendi. Mulla on tää 1 tai 3, se voi olla vaikka 4 kysymys, ja se tulee vastaan. Joo. Okei. Minkälainen nationality, siis mikä maa on best, paras äijänäköinen, based on nationality? Ai niin, Joo, 4 maassa voisi puhua. 4 maata. Joo, missä sä luulet, että paras niinku 4 parasta nationality. maata. Ja miehet näköinen sitten semmoinen. No, virolaiset on hyviä. Okei, 1 virolainen, joo. Toi- Kamera, joo. Toi on tosi paha. Joo. En mä osaa sanoa. Eli virolainen, se on siinä. Joo. Pitäis vastata vielä 3, mä en tiedä. Eikö sulla ole mitään mielessä? Virolainen. Mä en osaa yhtään sanoa. Mulle ei tuu yhtään mieleen. Okei. Tää toinen kysymys. Joo. Joo. Pystytkö olla Jaban kanssa esim, joka asuu Suomessa, mutta se osaapuu Suomi, tai sillä ei ole suomalainen kansalaisuus? Ei haittaa, jos ei ole suomalaista kansalaisuutta. Joo. Riippuu vähän silleen, että sitten ei haittaa, jos ei puhu suomea, Joo. mutta pitäisi olla joku kieli, millä pystyisi niinku kommunikoimaan tarpeeksi hyvin. Okei. Silleen, että mulle kommunikointi on tärkeää. Eli että se voi sitten olla englantia tai jotain. voi olla englanti Okei, esimerkiksi, joo. Kunhan pystyy kommunikoimaan tarpeeksi hyvin. Joo, että jos se puhuu ranskaa, miten sitten? Jos se puhuu ranskaa, pelkkää ranskaa eikä Joo. mitään muuta, niin sit Se- ei, koska ok. mulle puhuminen on tärkeää, niin jos ei pysty kommunikoimaan, niin sit se on Joo. no for me. Okei, että jos yksi jaba tulee sun vastaan sun kanssa ja olla sunkkaa, Joo. sä oot töissä esim, Joo. niin kuin nyt sä oot töissä, ja se jaba ei ole työ. Onks toi niinku, mitä otat se äijä tai sä skippaa se, koska sillä se on työtä semmoinen. Ai hä? Jos Joo. yksi jaba tulee puhua sunkaan, se haluaa olla sunkkaa, Joo. mut sä oot töissä ja sillä ei ole työssä esimerkki työtä. Joo. Onks toi niinku big turn off tai jotain? Ei haittaa, Ei jos ei ole töissä, kunhan sille niinku yrittää päästä töihin ja sille yrittää, ettei silleen niinku tahallaan laiskottele. Joo. Mutta niinku tällä hetkellä on muutenkin vaikea päästä töihin, niin ei haittaa. Ok, kiitos paljon sun Joo. vastaus. Se on Kiitos. riittävää. Jees, Joo. kiitos paljon. Jees, mikä sun nimi on? Aada. Okei, mä oon Mukendi. Mä haluan kysyä susta 2 tai 3 kysymys. Ja se vastaa nopea. Niin, minkälainen maa sun mielestä on paras äijän näköinen nationality? Mikä paras nationality? Niin semmoinen kysymys. Englanti. Englanti, eli Iso-Britannia. Joo. Ok. Mikä muut maa on? En mä tiedä. Okei. Että esim. Euroopan unioni, niin sä vois vaikka sanoa 4 maissa, missä luulet, että se on niinku... En mä tiedä. En tiedä. Okei, mä voin kysyä susta 1 helppo kysymys. Joo. Semmoinen matka kysyä, mikä on 8 kertaa 5? 8 kertaa 5, se Jee. on 40. 40 oikein. Ja kiitos paljon sun aikaa. Se oli siinä. Joo, kiitos. Olivia? Okei, mä oon Mukendi. Mulla on tää 1 kysymys, mutta sun pitää vastaa 4 niinku vastaus. Niin, tää kysymys on, mikä nationality, mikä maa on niinku on? Siis mikä nationality on paras jävät näköinen? Ai hyvän näköinen. Joo. Apua. Se voi olla Euroopassa, sun pitää vastaa 4 maa. 4. Joo, 4 maa. Okei. Missä on niinku
Toi on vähän hankala. Mä en ole hirveästi matkustanut, mutta mä otan ihan oletuksella Italia. Joo, Italia eka. Joo. Sitten no Etelä-Korea. Etelä-Korea, okei, 2. Joo. Apua. Toi on tosi hankala. No Brasilia. Brasilia, yes, on 3, eli vielä 1. Vielä 1, okei. Ranska. Ranska, okei, that's like romance Joo. paikka kyllä. Kyllä. Okei. Mutta mikä syy saa valita nämä 4 maa? No Ranska on just tää romantiikka ja tommonen. Okei, ja love kieli. place. Joo. Of course. Totta kai. Sä osaa puhua ranskaa vähän, teitä. En osaa. Okay. Mutta Okay. kieli kuulostaa siltä. Joo. Italia, mä oon käynyt Italiassa, niin Joo. siellä oli ihan söpöjä poikia. Okei. Ja- Ja Etelä-Korea? Oli pelkästään. Joo, Etelä-Korea ihan vaan kuvien perusteella hyvännäköisiä ihmisiä Joo. siellä. Mikä toinen oli? Brasilia. Brasilia, joo. Brasilia. Se on ehkä enemmän siitä, että mä oon nähnyt paljon tilastoja, että siellä on paljon hyvännäköisiä ihmisiä ja Okei. kuvienkin perusteella joo. Okei, aika hyvä. Joo, kiitos paljon vastaus. Kiitos. Yes.